Me odotetaan lähinnä sähkömieheltä erittäin kovaa ammattitaitoa, että jos ei tiedä, niin selvittää. JTK:n kohdalla ainakin on onnistunut erittäin hyvin. JTK:n kanssa yhteistyö on kumminkin jatkunut vuosia ja ei ole ollut moitteen sanaa. Me vuokrataan kaikki meidän kohteet joko sotelle, kaupunkiympäristölle, joilla sitten on näitä vanhusten taloja, seniorikeskuksia. Ja siellä tämä korona näkyy, että siellä pitää suojautua. Me on nyt tässä huomioitu tämä korona-aikana, niin muutettu vähän käytäntötapoja. Meillä on maskit päässä aina ja vielä varmistetaan hoitohenkilökunnalta, että saadaanko ylipäänsä tulla sinne, ja kun ei koskaan tiedä, mikä tilanne siellä on. Pitkäaikainen yhteistyökumppanuus takaa sen, että ihmisiin voidaan luottaa. Mikä sitten tuo sen taloudellisen edun siihen, on se, että nyt jos mä laitan uudelle kaverille, ketä ei ole ikinä käynyt talossa, sillä voi mennä tupla-aika, ellei tripla-aika. Se näkyy heti siinä, meidän laskuissakin myös, mitä me hyväksytään. Ja on valitettavasti monia kohteita, missä piirustukset on aika puutteellisia, niin silloin se ammattitaito, se pitkä työsuhde, kumppanuus on erittäin tärkeä osana siinä, että voidaan ja pystytään takaamaan se turvallinen ympäristö sinne asukkaille, koska se asukkaathan on se lopullinen meidän kumppani.